Tavallaan semmoinen, ainakin tässä smokey eyes. Nyt se meikki on ehkä vähän keventynyt ja pehmentynyt. Sekin on musta niinku hauskaa, että aina kun näillä on niinku perhepäivällisetkin, niin nää on Kamilan kanssa molemmat aina niinku ihan vimpan päälle laittautunut. Ja sillä on jossain juhla-asuissa ja samoin siis tietenkin äiti on myös ja isä on puku päällä. Tuomisiskin oli kans tavallaan musta sen tyylinen se meikki, mitä itse tykkäis käyttää just vaikka niinku viihteellä. Semmonen vähän semmonen niinku pin-up-tyylinen ehkä se meikki. Tällaiset mä itse tykkään. Ja kakkosessa taas oli sitä sehän rock. Sekin oli tosi kiva. Mä en itse osaa tehdä tällaista sellaista smokeyita. Mä en tee rajauksia, mä osaan tehdä itse mielestäni. Ja huulipuni. Joo, siis Monikan hiuskyli eroaa tosi paljon mun omasta, koska en mä ikinä laita hiuksia oikein mitenkään. Eikä mä käytä mitään hirveästi mitään tuotteita. Mä oon ihan vähän lakkaavaa joskus. Ja siis en todellakaan suorista. En muista aina edes harjata. Mulla ei se harja ikinä mukana, vaikka mä olisin Helsingissä 5 päivää. Mut siis mullahan oli vaalea tukka silloin, kun mä tulin tähän. Mut sit sitä ehkä vielä vähän vaalennettiin. Mulla oli ehkä vähän semmonen niinku ite blondattu, semmonen kellertävä tukka silloin, kun mä tulin. Ja sit tehtiin tämmönen tavallaan niinku vähän huolitellummin blondi. Monika on, se on niin kuin nyt tällä hetkellä 3 juttua, mitä se on. Se on juristi, niin sillä on näitä duunivaatteita, vakavasti otettavia. Sitten se on myös raskaana, joten sillä on 2 kuukauden välein vaihtuva vatsa. Se on tälleen korsettiin kiinnitettynä ja sitten sille on hommattu tietenkin tällaisia mutsivaatteita. Äitiysvaatteiden kanssa myös Monika on sellainen tyylikäs. Se ei ole niinkään muodikas, vaan sillä on oikeasti sellainen oma tyyli. Ja sieltä löytyy kaikkea tällaista ja niin kuin kreisimpää, mitä voi yhdistellä siihen duunityyliin. Että täällä on vähän tällaista boheemia. Värikästä. Ja sittenhän sillä on myöskin just se tuhmat tädit, joka pystyy rohkaamaan sellaisia just vähän kreisimpiä asioita. Monikalla on himmeet korkokengät, jolla se osaa kävellä tosi upeasti. Sitten sillä on tosi hienoja laukkuja mun mielestä. Näillä koruilla on tosi helppo saada sitä näkymään sitä Monikan omaa luukkia. Esimerkiksi siinä työelämässä, että kun on vähän klassisemmat blazeri, huljupaita, suorat housut luukki, niin siihen sitten vetää jotain erikoisempia koruja päälle. Monika on klassinen kaunotar, mutta sellainen, jotenkin sellaisen ilo ja hassuttelun kautta kyllä. Tää on musta aika, itse asiassa aika makea tää puku, vaikka tää on tosi synkkä. Kyllä mä voisin tämmösen puvun laittaa ehkä johonkin itekin. Ehkä mä jotenkin vähän tuunaisin sitä, että tää ei olisi niinku sit näin synkkä kokonaisuus.